Jäämeren sulaminen ja Petsamon palautus. Jäämeren jääpeite kutistuu paljon odotettua nopeammin. Suomi ja Petsamo ovat arktisen alueen ytimessä. Venäjän, Norjan, Ruotsin, Islannin, Grönlannin, Kanadan ja Yhdysvaltojen kanssa. Sulaminen merkitsee pohjoisten merireittien avautumista. Koillisväylä ja Luoteisväylä ovat lyhyempiä ja kulkevat kaukana maailman nykyisistä kriisipysäkkeistä verrattuna eteläiseen reittiin. Muutos merkitsee mullistusta Aasian ja Euroopan, todennäköisesti myös Aasian ja Yhdysvaltain itärannikon välisessä logistiikassa. Strateginen painopiste siirtyy muutoinkin vahvasti Barentsinmeren alueelle. Suomella ja muulla EU:lla ei ole jäämeriyhteyttä, mikä johtaa suureen riippuvuuteen Venäjästä myös logistiikassa energian lisäksi. Keskeiseksi logistiseksi solmukohdaksi muodostuu Murmanin alue ja Petsamo, joka tällä hetkellä on Venäjän hallinnon alla. Konttirahtien lyhintiä Aasiasta Pietariin, Keski-Eurooppaan, Ruotsiin ja Suomeen kulkee Petsamon kautta. Petsamo on hyvä paikka purkaa konttilaiva ja siirtää kontit eri puolille Eurooppaa meneviin junavaunuihin. Tehokkain jatkoyhteys syntyy, kun Petsamosta rakennetaan rautatie Kelloselkään, josta on rata Kemijärven ja Rovaniemen kautta Ouluun. Jäämeren uusi meriväylä lyhentää konttilaivan matkaa esimerkiksi Kiinasta Keski-Eurooppaan noin 10 vuorokaudella. Rahassa tämä merkitsee 200 000–300 000 euroa jokaista matkaa kohti. Suomalaisen Petsamon hyödyntäminen on käytännössä ainoa mahdollisuus, millä Eurooppa voi päästä osalliseksi Jäämeren alueen logistiikasta, rakentamisesta, kalastuksesta, ravustuksesta ja Barentsinmeren alueen mineraaleista. Petsamon palautus on koko Lapin alueelle ja saamelaisyhteisölle erittäin vahva taloudellinen ruiske, joka nostaa Norjan, Ruotsin, Suomen ja Venäjän Lapin positiiviselle kasvu-uralle. Lapissa on useita kiinnostavia kaivoshankkeita. Kaivoksen kannattavuus ratkeaa pitkälti mineraaliesiintymän rikkauden sekä sen saatavuuden ja kuljetuskustannuksen perusteella. Sen vuoksi Jäämeren ja Eurooppa-radan yhteydet ovat elintärkeitä Lapin kehitykselle. Venäjä varustautuu hyvin jäämerimuutokseen. Valtiojohto on tilannut jäämurtajia ja jäävahvistajia kauppalaivoja noin 100 kappaletta vuoteen 2015 mennessä sekä joki- ja järvikäyttöön 350 alusta. Tilausten arvo on useita miljardeja euroja. Venäjä ja Norja rakentavat nyt muun muassa suuria konttisatamia Altaan ja Kirkkoniemelle sekä 600 kilometriä rautatieyhteyttä Altasta Kirkkoniemelle ja sieltä muun. Projektien tavoitteena on kaapata pääosa EU-alueen konttiliikenteestä. Jäämeren alue on merkittävältä osalta alle 200 metrin syvyystä, missä esimerkiksi kuningasrappu tulee viihtymään hyvin. Ravustus muodostuneekin ilmastonmuutoksen vuoksi kalastusta ja laskettua suuremmaksi liiketoiminnaksi. Kuningasavun markkinat ovat globaalit. Lue lisää Petsamon Winwin palautuksesta ja sen merkityksestä internetsivulta www.prokarelia.net ja Karjalan Kuvalehdestä. Kiitos, kun kuuntelit tämän tekstin.